haloja. Toimiiko? Tää toimii vaan. Okei, mites mä sain sen kameran toimimaan eilen? Se oli ihan hirveen hupaisa. Se... Teme. Ei. Nyt mun Discord-viesti. Discord? Ei, kun se oli mun striimistä ilmoitus. Aha. Playing Counter-Strike. Okei. Okay, mites mä nyt? Onko yks toi nyt siellä? Okei, mitä mä tän teen? Mitä mun kuuluu tekee täs? Smooth, look at me, noni, ei. Eiku oliks mul toi? En mä muista. Ihan liian vaikea systeemi. Katsotaan tätä jeesiä. Joo. Mun piti pelaa tota Joonan kanssa, mutta tota Joona ei ikinä... Taisi jäädä vähän pidemmäksi aikaa tota sänkyä kokoamaan. Pikkasen. Mun tärisee käsi ihan järjettömästi. Ah, mä olin tulevas. Mä näytän sit tuon päälle. Sitten. Tuon, ei, oliks mulla toi? Ei toi. Okei, miten mä saan sen kauas? Boom! Nyt. Toimiks se nyt? Nyt se toimii. Iso tuplave. Miksi mun vielä tekee jotain? Niin piti juomapulloa täyttää ainakin vielä. Tai sit vielä joku hauska avatarikin vielä. Ehkä sitten. Joo. Käytä tää juomapullon opi. Okei. Mihin mä heitin tän viime kerralla? Ainakin tonne. Okei, katsotaan se joku hauska. Jos tää ei crashtais tähän. Domukätti on aina hauska, mutta ehkä niin. En tiiä. Eikin ois aika hupaa se. Maybe. Tää miltä tää näyttää. Tää näyttää hei striimistä. Sitä mä oikein nää. Hell yeah. Toi tonne. Mä häiritsee ku... Eiks siellä ollu joku, et se voi laittaa, et se ei näy noin pahasti? Joo, nyt tää melkein näe. World. Okei, tää mennä crashaa joka toinen sekunti. Tää ei nyt voi luvata mitään hyvää. Manu? Hello, Manu? Miten menee? Hetkinen, mistä sä oot, Manu? Mä tarvitsen heittää Manulle jotain ruokaa, että en mä varmaan missä mä oon.
Mä en ymmärrä mitä kaikki... Oho, se näköjään heitti mun tulos. Mä en ymmärrä mitä kaikilla on tapahtunut. Kuka ei onlineissa? Kukaan ei ole onlineissa. Keskiviikkoiltana. Mitä jengillä on tekeillään? Mä en ymmärrä. En mä ymmärrä. Mä kuulostaa jotenkin tyypakalle. Onnistu. Okei, ehkä me etsitään sit joku... kohde. Jokin... joku. Jokunen. Poland. Room room. Katsotaan vaikka. Se kyllä näyttää aika pieneltä. Miksi tää lakaa näin paljon? Onks se tää mappi? Musta tuntuu, että se on tää mappi. On tää mappi plus, että mulla on... Mä joudun displayia verta, ettei kaksi kertaa. Ehkä mä kuitenkin olen vain Ryan Gosling. I drive. Katsotaan. No kolme, mennään tonne. Ryan Gosling tulee pelastamaan päivän. Mitä Manu? Onko sä hellyyden kipeä vai haluat sä ulos? Sä just tulit ulkoilta, et sä ainakaan sinne haluu. Vähän hellyyden kipeä, vähän sen vai? Pulle ja kissa. Bu. Tässä oli Manun rappitustauko. Älä tuhoa mun konetta, Manu. Älä revi sitä, älä ota kiinni siitä. Älä ota... Ota mieluummin sohvasta kiinni kuin siitä tietokoneesta. Älä revi sieltä mitään tuuletinta eri. Tää on mielenkiintoisen näköinen. Come on. Miksi tää lataa tätä näin kauan? Oh, mulla ei enää toimi chattiikään. Oh fuck off. Ois pitänyt restarttaa koneen ennenpä kun mä aloin tätä striimiä. Ois oikeesti pitänyt. Se oli big brain move. No mä voin sillä lailla periaatteessa vieläkin tehdä, kun ei Joona kuitenkaan tuu tota... missään vaiheessa. No, katsotaan sitä sitten. Onneksi tämä ei lakaa yhtään. Eikö mä oon nyt noin?